Well, really excited. I mean, like you said, many things are changing, and obviously we are really busy now to making everything ready for next year. And now we have a new teammate, Dani Sordo, and Sheikh Khalid is going to be part of the team as well. So lots of things are happening. So it's going to be a really exciting year. Yeah, I suppose it gives maybe a little bit more responsibility, but we have the team is absolutely fantastic. So it has a lot of experience, and in a way I'm still quite happy. Sebastian is still doing a few rallies, and kind of maybe he can still be part of the testing as well. And also Dani he's familiar with the team, so I don't feel like I have all the pressure on my shoulders, and I'm not alone in the team really. So I'm sure we all work together, and like this year we were really strong as a whole team, and I'm sure we can do the same next year. I've been here a few times before. I had in the past I worked with Abu Dhabi as well when they were part of Ford. So now it's partnership again with Citroen. So I'm a little bit familiar with Abu Dhabi. No kyllä ensi kaudesta tulee erittäin mielenkiintoinen. Että toisaalta tässä on ollut niin hirveä kiire nyt kaikkien testien kanssa ja koetaan tehdä kovasti töitä, että saadaan kaikki valmiiksi heti kauden alkuun. On ollut niin kiire, että ei ole kerennyt miettiä paljon tulevaa, mutta kyllähän paljon muuttuu. Että Dani Sordo, uusi tiimikaveri, ja Sheikh Khalid tulee osaksi tiimiä Abu Dhabin kanssa, ja Sebastian pikkuhiljaa siirtyy eläkkeelle, niin paljon muuttuu kyllä. Että tulee tosi mielenkiintoinen kausi. Niin kyllä se vähän tuo tavallaan vastuuta. Että toisaalta kuitenkin mä en näe sitä niin isona asiana, että kuitenkin Sebastian pysyy vielä siinä taustalla ja auttaa vähän testitöissä, ja Dani on tiimille kuitenkin tuttu jäsen, niin mä luulen, että yhdessä kun tehdään töitä niin kuin tänäkin vuonna, niin ollaan taas semmoinen tosi hyvä, vahva tiimi ja hyvä paketti. Niin totta kai ainoa tavoite on ajaa mestaruudesta, mutta ei ne paineet yksin mun harteilla kuitenkaan. No ei, kyllä Abu Dhabi itse asiassa on jonkin verran tuttu. Että mulla on ollut aikaisemminkin tavallaan Abu Dhabi ollut sponsorina aikaisemmin Ford-tiimissä, kun jo Fordilla, niin sinä vuonna jo kävi Abu Dhabi tutuksi muutaman vuoden. Ja että ei ihan kaikki uutta, mutta erittäin mukava paikka.